Moikki! Mä päätin kuvata teille tämmönen jouluvideon. Me ollaan Seinäjoen Jouppiskalla. Tämmönen vilpoinen talvipäivä. Ja tää tuntuu niin typerältä. Mutta joo, hyviä joulun odotuksia kaikille. Tässä teille video. No niin, elikkäs mä kuvailin vähän teille noita Seinäjoen talvisia maisemia ja ehkä vähän vähemmän talvisia maisemia. Nyt mä oon täällä Perhossa, missä on mun mummola. Ja mä kuvailen teille täältä vähän talvimaisemaa, mikä on hyvinkin erilainen, koska täällä on lunta. Yes. Ja oikeastaan tästä videosta tuli ehkä vähän tylsä. Mut mä ajattelin, että tämän pääpointti on ihan vaan se, että hyvää joulua kaikille mun lukijoille.